Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa Missäs mulla äänet täällä päällä tausta? Noin. Joo. Mukavaa torstaita ja tervetuloa Runnarin showhun, jos tätä siksi voi kutsua. Kiitos vaan, erittäin hyvin sanottu ja mukava alkuilta sinulle ja myöskin Katjalle. Tästähän se lähtee taas alkuilta menemään. Tässä on tullut puuhasteltua aika paljon, tuommoista remonttia tullut tehtyä ja nyt se alkaa olla niin kuin, ei se vielä loppusuoralla ole, mutta yli puolen väliin kuitenkin ja ihan hyvä näin. Päivää ei tule. Eli semmoista kesäistä remonttia ja sitten huomaa, että on ulkonakin oltu, kuten näette, niin lärvä on aika ruskea. Ei ole pistetty mitään voidetta, tämä on ihan ulkoa hankittua. Tässä muuten tämä kameran kuva nyt tässä YouTubessa on paljon lähempänä totuutta kuin siinä StreamYardista. Ai sulla ei alkukuulematta mainosten johdosta, no ei siinä mitään ihmeellistä ollut siinä alussa, torstai-päivässä mennään ja tämä YouTube oma sovellus ja mun mielestä tässä on värit, niin tässä on värit paremmat. Katja sanoi, että ei ole oranssimies, ei. Mutta se toinen toi StreamYard-ohjelma vetää ihan harmaaksi naaman. Ja mä just sanoin, mä ihan niin harmaa on. Kuten näette, tää on aika lähellä vissiin luonnollista olemusta, vaikka onko sitä nyt mitään merkitystä, en mä tiedä. Mutta sen mä tiedän kyllä, että fantasu liika menee mulla päin persettä, että ei tiedetä eikä osata, mutta katsotaan nyt. Nythän ei anneta periksi tässä tilanteessa. Ja tänään Saksan peli, en muista oliko sinulla mitään osallistujia siellä mukana, en muista. Erittäin hyvin sanottukin taisi mennä minun ohi jo, että perävalot vaan vilahti. Niin pääsin sun edelle, joo. Katsotaan vähän. Onko Katja mennyt johtoon jo? Mähän sanoin, että se nousee sieltä. Ei sitä pidä aliarvioida, Katjaa. Katsotaan. Joo, Katja on siirtynyt kärkeen, jumalauta. Sitten se vielä kehtasi valehdella, ettei se tiedä mitään tästä eurojalkapallosta. Tai siis näistä MM-kisoista. Mutta tässä on vielä päivää jäljellä ja päiviä, että pallopunditkin on 2 pistettä saanut kasaan, mutta on tuossa jo vähän matkaa, siis 50 pistettä. Ja Ronaldon täytyy nyt tehdä ihmeitä, että me saadaan Katja kiinni. Joo, mä laitoin tuonne Bosnia-Herzegovinalle, pistin ton yhden pelaajan. Mä otan nyt pakkopisteet, niin ei se ole koko kentällisestä. Mutta mun tulee vaihtomiehestä, tulee kyllä sitten pisteitä, ettei se nyt ihan metsään mennä, mutta huono vaihto. Eli tää Lugitsin laitoin ja olihan mulla sitten toi Adamsikin Skotlannin peli, se oli vähän turha. Mutta tänään on siis Saksan peli, eikö se ole Ecuadoria vastaan ja mulla on Ronaldo vielä tuolla huipussaan tulos kentälle. Ei tässä mitään sinänsä hätää ole vielä, mutta ai joukkueita, no katsotaanpas mitäs täällä näyttäisi olevan. Eli kärjessä on Kirkkonummen Hurjat 235, toisena FOTS 1993 218, kolmantena AC Joulu 209, neljäntenä Kulma Lippu 189, viidentenä Pallo Bundit 186, kuudentena Erittäin hyvin sanottu 183, samoissa pisteissä Ei Rehti 183, kahdeksantena Rauta Runnari 181, FC Pokosta 9. 171, Saksala BK 10 164, Web-hotellimies 11 137, 25 Edu 12 134, 13 FC Santaholma 128, 14 Eetu 92 124. Eetulla vähän nyt pitäisi piristyä kyllä. 15 Jalkapuujalat 121,
16 Tuuri Seppo 80 ja 17 Onni L 75. Eli siinä oli tämänhetkinen tilanne. Oi. Katos, Miksuli pisti 20 € Piltemaan lihapiirakka. Kiitos Miksuli. Täytyypä käydä joku päivä piltemässä lihapiirakalla. Voisi tehdä vähän pitemmän video siitäkin käynnistä. Mulla on niitä niin sanottuja käyntejä, mutta täytyypä käydä taas piltemässä, mikä on kyllä hyvä paikka käydä niin kuin aamupalalla ja muuta. Joo, hyvä donate tuli kyllä, 20 €. Se on merkittävän iso donate kyllä, kieltämättä. Sillä on merkitystä. Ja mun mielestä hienoa, että katsoa, Miksulikin on monta vuotta jaksanut katsoa niin vaikka tässä on hiljaisiakin hetkiä ollut välillä, mutta kuitenkin mä oon sitten aktiivisesti taas tehnyt näitä livejä, että en ole lopettanut, mutta välillä oli sellainen luova tauko, kun ei huvittanut yhtään, mutta nyt tämä tuntuu kivalta koko ajan. En tiedä sitten, että onko tämä keskustelijoiden taso noussut, että tämä on jatkuvasti ollut aika kivaa tämä tekeminen. En tiedä, onko katsojilla kaikilla sama tunne, mutta mun mielestä on kyllä ollut hauska tehdä näitä. Ai Miksuli harvoin on paikalla, kun on töissä, mutta nyt olin. Joo, niin tämä on vielä iltapäivän lähetys, että periaatteessa mulla olisi tänäänkin ollut varmaan aamusta lähetys, mutta me lähdettiin aamusta kauppaan hakemaan tarvikkeita ja ollaan kunnostettu vähän kämppää. Katja sanoi, että Piltemään ravintolassa käy Ylen mukaan vain keski-ikäiset miesoletet, ja vaikka Piltemään piti olla koko perheen tavarata. Oliko vähän asenteellinen? No ei se kyllä täysin väärin ole kyllä, Katja. Kun mä oon siellä käynyt, niin siellä on semmoista, sanotaanko, hyvässä iässä olevaa kanssakävijää. Se on kyllä totta. Ei siellä paljon kyllä näitä, vaikka siellä saa kasvislihapiirakkaa version nakilla, mutta ei siellä naispuolisia kovin paljon ole. Kyllä se on aika miespainotteista. Emeli, sä oot kello 5 T-live. Hyvä kun laitoit liven. Kiitos Emeli. No, mutta katon tästä hetken, niin mä tosta kyllä näekään sitä, vai näenkin. Saankohan mä tän? Haluatteko arvoisat katsojat nähdä, minkälaista kämppää mä oon remontoinut? Haluatteko nähdä? Toki en mä yksin ole remontoinut, mutta kuitenkin ollut siinä mukana päälle päsmäriä. No joo, olen mä saanut omiakin asioita läpi, mutta haluatteko nähdä? Mä voin näyttää tuosta videolta. Katjahan sen on nähnytkin jo. Et se sanottakaan. Mutta mäpä näytän, millaista jälkeä on nyt tullut tässä. Ja siis tämähän ei rahallisesti ei ollut kallista, vaan tämä on ihan niin kuin perusjutuilla menty, mutta en mä muuten pystyttäisi näyttääkään tätä, että tämä on YouTube-homma. Voi hitto. Ei pystynytkään Katja näyttää. Tämä on tämä YouTuben ohjelma, niin en tässä pysty, ei täällä ole semmoista. Koho lisää, ei pysty tästä. Harmi, no, ei se mitään. Tämmöistä tää on. Pitäisikö mun YouTubeen lataa toi, en mä oikein tiedä viittis. Kyllähän tuon periaatteessa vaikka YouTubeen voisi laittaa.
En pysty näyttämään kuvia, kun tämä on tämä YouTuben ohjelma, niin tämä kuvanlaatu on paljon parempi tässä kuin tuossa StreamYardissa. Tämä on lähinnä luonnollisempi tämä kuva, mutta tässä ei pysty laittamaan kuvia eikä videoita, ei voi mitään. Mutta liityt erittäin hyvin sanottu jäseneksi, niin mä saatan jäsenille muuten laittaa tuon videon. Jäsenvideona, joo. Sen mä voisin ehkä tehdä. Ei sen tarvitse kaikkien sitä nähdä, sitä videoa. Vanhat asiat postaukseen. En mä pysty, kun mä en ole latannut YouTubeen. Mutta periaatteessa jäsenille voisi laittaa ton videon. Joo, ehkä mä harkitsen sitä vakavasti. Mutta kyllä tuossa siis kun miettii, niin on tuossa kyllä hommaa, että kun ei oikein sille enää taivu kuin nuorempana. Se on vaan hyväksyttävä sillä tavalla, että varsinkin tuolla alakulmat on vähän haastavia. Alas pääsee, mutta ylös on. Mä oon kuvannut itseäni, kun mä nousen tuolta jossain nurkassa, kun mä puunaan sieltä ja nousen ylös, niin se on saman näköistä kuin kiraffi nousee juomapaikalta ylös, kun se on juonut vettä, niin se on samanlaista. Hirveän raskasta se on. Mutta onhan se tietysti, kun vanhaa kämppää remontoi, niin onhan siinä hommaa Painovoima voimistunut, niin se voi olla kyllä, joo. Joo. No en mä tiedä, lähdis mä nuorempanakaan alhaatko telkkäpöntö. No joo, kyllä nuorempana pystyy hyppiä mihin suuntaan vaan ja tekee kaikenlaista. Niin ikään kuin tulee, niin kyllä se vaan on ja painoa, niin kyllä se hidastaa sitä ylösnousemista ainakin. Mutta ei se nyt ihan joka asiassa haitaksi ole, mutta tuommoinen remontointi, sen takia ihmisillä on eläkeikä, miksi ne jää eläkkeelle. Katja sanoo, että on homma varsinkin, jos on jotain tapetteja, ne on pirullisia saada irti. Juu, on ollut tapetteja, vielä 4 kerrosta oli parhaimmillaan. Ensimmäinen kerros oli vieläpä liimattu eri keepperillä noissa tapeteissa, kyllä oli kovassa, voi herran jumala sentään. Eli tuoltakin kun päätysoinasta irrotettiin tapettia, niin betonit lähti mukana, että niin kovassa oli tapetti. Ja 4 kerrosta oli parhaimmillaan tapettia, että kyllä se on, nämä vanhat kämpät on vanhoja kämppiä. Eli kun tuossa sanoi mulle yksi timpuri sillä tavalla, että jos laittaa tapetteja seinään, niin ensin pitää maalata seinä betonin päälle ja sitten vasta panna tapetti, niin se on jotenkin irrotettavissa, mutta jos sen lyö eri keepperille ekan kerroksen, niin siinä on ihmeessä ja kyllä oltiin ihmeessä. Mutta ei tässä nyt tällä viikolla ole sillä tavalla ollut sitä tapettiin, ne tuli jo revittyä, ne on jo kaatopaikalle mennyt jatkokäsittelyyn, mutta joo. No on tuossa ollut kuitenkin maalaamista ja kaiken näköistä tollaista juttuja, siivoamista ja putsaamista ja hinkkaamista. Mutta kyllä nyt konehuone on kunnossa ja sitten tämä niin sanottu työhuone. Se on mun mielestä eläkeläisen vähän huono sanoa, että työhuone, mutta menkö nyt sitten työhuoneen. Tästä näitä live aina väliin tehdään kuitenkin. Eli huone on vaihtunut. Katja sanoi, että siinä oli joku suoritunut kuin 4 kerrosta ja vielä eri keepper. Niin, kato, siinä on monta eri asukasta asunut. Ensimmäiset on silloin timpuri, tai se, joka on laittanut tapetit, niin vetäisi eri keepperille, oli kyllä lujassa. Jalle sanoi, että jokohan timpurin kauppakassivideo on eetterissä. Jalle, se tulee heti sen jälkeen, kun se on löytänyt 50 kilon kiekon tuolta Norjasta, ton Leokon kiekon, niin se tekee ensin sen videon ja sitten se tekee tuon kauppakassivideo. Heti perään melkein.
Seppo sanoi, että 3 kerrosta oli parissa yläkerran huoneessa, kun remppaili uuden vanhan asunnon 2 vuotta sitten. Mukavaa oli. En remppaa enää ikinä. Näin se Seppo on kyllä, se on vittumaista ottaa niitä tapetteja. Niin, joo, se oli hienoa, kun yksikin henkilö sanoi mulle, että se on ihan helppoa, kun tapetin päälle pistää vaan liisteriä, sit vaan pyörittelee tapetin pois. Ei todellakaan, siitä sitä sotkuu. Sitten on liisterissä kaikki maailman paikat. Ja niin sitten toinen asia, kun ruiskuttaa vettä siihen, ja se toimiikin jollain tavalla, kun kastelee hyvin sen tapetin, niin sen saa sitten paremmin pois. Mutta kun siellä välissä oli semmoisia tapetteja, missä oli joku muovipinta, ne ei imennyt vettä. Ja miettikää, no Seppo tietää, kun se jos Sepolla on samanlaista systeemiä ollut, niin siellä on siis ollut pohjalla tapetti, mikä on liimattu eri keepperille ja siinä oli joku muovipinnote, joka ei ime vettä, niin voitte uskoa, että oli kova työ ja betonia lensi ja seinää kaatu, mutta on ne saatu pois, mutta mä oon vähän samalla linjalla Seppo, että ikinä en enää kyllä tapetteja ala ihattele. Se on niin kuin, tässä elämässä se on tehty nyt huolellisesti. En tiedä, olisi jälkihuolellista, mutta sitä on ainakin 4 kerrosta vedetty pois, niin hukkuu. Ja se on vanhoissa asunnoissa, kun asuu erilaisia ihmisiä, jotkut vetää niin kuin vanhan tapetin päälle vaan kylmästi uuden. Sama se on näissä lattioissa, kun on näitä lattiamuovimattoja, niin jotkut ei näe vaivaa ottaa vanhaa pois, vaan lyödät vanhan päälle vaan uutta lattiamattoa. Jos mietitte, että on joku asunto, missä esimerkiksi on kosteus tai jotain hajuongelmia, ja sitten siellä on se lattiamatto, mikä haisee, jos siellä lyödään vaan uutta mattoa aina päälle, niin ensinnäkään niin kuin ovet ei aukea sitten enää kunnolla tai ottaa mattoihin kiinni. Ja tässäkin on muuten semmoinen juttu, mutta mä oon kyllä itse ollut mukana ottamassa tätä lattiamattoa pois. Tässä oli meidän semmoinen lattiamies ottamassa lattiamattoa, mikä oli sanotaanko aika huonossa hapessa, niin mun piti itse auttaa, että homma edistyy, niin petkeleellä töki sitä mattoa pois ja mulla oli käsi ihan ruvella sen takia. Aukesi kädet, kun sitä hommaa tein. Katessa lasikuitutapettia joskus käytettiin, sitä ei tiedä millä se on poistaa, tosin sitä ei nyt tarvikaan, kun se voi maalata. Joo, mutta Katja, siinä on se, että jos se haisee esimerkiksi, niin se maalihan ei peitä kuin hetken aikaa sen hajun, että siinä on se ongelma. Ja yleensä vanhoissa tapeteissa, niin kyllä se haju kerääntyy sinne kaiken näköistä. Kyllä siellä kämpissä yleensä pieru pyörii ja vähän muukin, kun ihmiset asustelee siellä, niin. Seppo sanoi, että ekan 2 kerroksen jälkeen ajatteli vähän huijata, mutta eipä auttanut, täys kuprumaali, vaikka hyvin hio, ei uudestaan. Toki yksi testiseinä vaan, mutta kuitenkin. niin. Joo, se on just hyvä, kun miettii, että mä vähän tuosta vedän suorilla viivoilla tän ja sitten saa tehdä uudestaan. Joo. Mutta kyllä mäkin nyt sen verran tuossa, että pakkelointi ei tullut oikein niin kuin, kyllä mä pistin pakkeliin sit kun oli noin vedetty pakkokin, kun oli reikiä seinässä, mutta pakkelin hiominen jäi kyllä vähän huonoksi, täytyy se myöntää. Eli ei vaan niin kuin riittänyt voimavarat enää siihen, että olisi huolellisesti vielä hionut. Kun piti vähän saada valmista aikaan, että sehän näissä on aina näissä remonteissa, että aikataulut painaa päälle. Mutta missäs hetkinen, voisikohan mä ladata tuon muuten, oot sä erittäin hyvin sanottu vielä paikalla, niin katsotaan näekö mä vaivaa sun etees nyt. Katsotaanpa nyt. Jos mä laitan sillä tavalla, että mä laitan linkin tosta, senhän mä voisin periaatteessa tehdä. Vaikka ei se nyt sinänsä ole, mutta kun ei tossa ole silleen mitään kattomissa tuossa videossa sen suuremmin, mutta tosta mä paan ton versio vai.
Mä teen tämän tällä tavalla, niin mutta kyllä tässä on niinku uhrattu vaivaa paljon. Olisi pitänyt tässä olla samassa lähtökohdista. No Katja on nähnyt niitä videoita kyllä, mitkä oli lähtökohdat tässä. Niin. Tämäkään ihan valmis on vielä. Tässä on vielä ylälistoja vähän ja no nyt se on latingissa ainakin. Katsotaan, jos mä laitan linkin tuohon. Joo, sitä pitäisi vähän nopeuttaa, niin saisi tonne. No en mä tiedä, ei ole nyt mitään merkitystä, että laittaa sitä mikään YouTubeen. Katsotaan, mistä mä löydän sen vielä. Oletteko valmiina? Tuosta kun mä saisin. Tuossa ei muuten ääntä ollenkaan, eikä pidäkään. Joo, toi on vielä remonttikeskus, niin sanottu työhuoneen toi listat vielä vaihtaa väriä ja muuta, mutta ja se ei pääty seinäkin ehkä vielä. Eli tässä on tämä linkki. Toimiiko? Ilmoittakaa, että onnistuuko tuosta. Joo, muistakaapa yläpeukut. Mä laitoin teille erikoisvideon tuosta vielä. Mä meinasin jäsenille, mutta kun tuossa on musiikkia eikä muuta, niin katsotaan se tuossa vaan noin. Tolleen nätisti. Joo, tuommoista on turattu tässä pari päivää. Tai on sitä pitemmän aikaa turattu, mutta vähän viimeistely ollut tuossa nyt muutamat päivät. Tänäänkin koko hemmetin päivä. Aamu 9 tuonne 5 asti melkein. Toimii, no niin. Niin, joo, semmoista. Ja tuossa on oikeastaan se, että aika ilmavaa. Mä tykkään siitä ilmavuudesta, että on ilmavaa niin sanotusti. Tämä on niin se oma hommansa kuitenkin, että
Että ei tässä ole pelkästään ulkona oltu kyllä. Huomenna pitäisi päästä taas kuntosalille. Se voisi olla kyllä, ja kuulan työntöä tuossa huomenna. Et kyllä tässä niinku, voi sanoa, että tänä kesänä on kyllä paljon liikuttu. Ja sitten mun pitäisi vielä tehdä ajeluvideokin tuossa. Että mulla on tullut toivomuksia, mistä voisin tehdä ajeluvideo. Katsotaan nyt, mitä kautta mä ajelen, niin se on vähän siitä kiinni. Katsotaan muuten, mitä on tapahtunut maailmalla. Ei ole kerännyt tapahtua. En tiedä, onko tämä nyt Iltalehti, niin kertooko se mistään mitään. Helsingin vuokra-asunnolla pyörii härski bisnes, nyt puhuu Heka. No ei, niin. Miten Suomessa on kaikki asiat päin helvettiin? Uusi epäily kaupungin vuokra-asuntojen laittomasta käytöstä. Mä en viittis lukea noin. Katja sanoi, että näittekö se joku mies oli käynyt. Eihän se ollut joku mies, se oli Aatami 86. Eli Aatami 86 on muistaakseni joskus ollut jopa mun kanavalle käymässä. Eli se on pitkän linjan tubettaja tuo Aatami 86. Ja kukahan mulle pisti siitä vinkin, tuo Kaamo taisi laittaa vinkin, että näin oli tapahtunut. Aatami 86 se taisi olla. Joo, peliautomaatti. Onhan toi omalla tavallaan niin kuin mielenkiintoinen protesti kuitenkin. Katja sanoi, että järkiteko lisää velkaa itselleen, mutta ei varmaan ole tarkoitus maksaakaan niitä. Että omalla tavallaan siinä kun miettii, että peliautomaatit on tuhannut elämän, niin kyllä ne monella on tehnyt sen. Sitten on Katja paljon semmoisia mummoja, joilla raha ei riitä elämiseen ja sitten pelaa noihin peliautomaattiin, et saisi rahaa, et saisi lääkkeet. Niin Se on näitä tämmöisiä toihan on vain taloudellinen menetys, koska hän hakkasi noita peliautomaatteja eikä ei uhannut ketään ihmistä eikä muuta. Et siinä mielessä toi mielenosoitus oli omalla tavallaan niin kuin, mun mielestä noin Veikkauksen automaatit voisi kaikki heittää kyllä pois tuolta kauppakeskuksista. Ja onhan noita vielä huoltoasemallakin jossain, mutta aika vähän niitä enää pelata. Onneksi Veikkaus itse torpannut sen homman, mutta ilmeisen iso voitto niistä vieläkin tulee, kun ne voi pyöriä joku 5 automaattiakin tyhjillä ja sähköä kuluu. Tämä luki, että Ronaldosta tuli 40 miljardööri, tällaisen järjetön luksuselämä Georgina Puolisen kanssa. Miettikää taas asenteellisuutta uutisesta. Ronaldo on miljonääri, niin järjetön elämä. Mikä se on? AJ kysyy, Rautarunari, mikä maa voittaa jalkapallon MM-kisat? Mä olen sanonut henkilökohtaisesti, että se on Espanja, mikä voittaa. Ja jos enempiä vaihtoehtoja haluat, niin sanoisin ehkä siitä Saksan, vaikka mä en tiedä, että on Saksan joukkueesta, onko se kovinkaan kummonen, mutta Saksa on aina vaikea pelillisesti. Mutta kyllä se Espanja vie tämän maailmanmestaruuden. Argentiinakaan ei ole huono, mutta Englanti taitaa hyytyä taas pikkuhiljaa. Mitä sä olette mieltä? Katjalla oliko sulla toi kane kärjessä? Niin näyttää siltä, että Englanti hyytyy taas kerran. Mitäs muuten, kuka on Englannilla seuraava vastuus? Senhän on voitettava. Hahmo sanoi, että törkeistä vahingonteosta tulee tuomio riippuen menneestä joko linnaa tai ehdollinen. Eikä se Aatami viekin kiinni, kun ei ole kuulunut.
Niin, varmaan sehän voi olla, että se voi viedä jonnekin tarkistuttavaksi, ettei ole vahingoksi itselleen eikä muille, että sekin voi olla pitkä prosessi, mutta katsotaan tuosta. Ketä siellä on ei Ruottillako, Englannilla vastassa? Panama. Englannilla on kyllä aika helppo vastus. Joo, Panama, se on aika helppo vastus. Mutta kun ollaan MM-kisoissa, niin helppoja vastuksia ei välttämättä ole. Tuo Curaçao kyllä on helppo vastus. Mutta onhan sekin päässyt tasapeliin. Eli ketä Ruottilla on vastassa? Ei Ruotti kyllä mene jatkoon, eli Norja on ollut yllättävän vahva. Ruotsilla on Japani, se on goodbye Ruotsi. Ei Ruotsi mene kyllä jatkoon. Mutta Norjahan on pelannut pirun hyvin kyllä. Ketäs me Norjalle löydämme vastustajaksi? Norja pelaa yllättäen Ranskaa vastaan. Ei ole Norjallakaan helppoa. Hahmo sanoo, että Cap Verde pelasi tasurit Espanja Uruguayta vastaan. Joo, se on näin, että ei ne ole läpihuutojuttuja. Tuo Panamakaan ei ole kovin huono, koska tuo Panamahan on pelannut myöskin useasti näitä Etelä-Amerikan maita, Argentiinaa vastaan ja Uruguayta ja niin edespäin. Että ei se välttämättä ole ihan läpihuutojuttu. Toki jos kaikki menee kohdilleen, silloin se on, mutta kun siellä on aina se pallo on pyöreä. Mitäs Katja, uskotko sä Norjan menestykseen näissä kilpailuissa? Se on vähän, nämä on mielenkiintoisia juttuja. Mielenkiintoisia juttuja kyllä. Hahmoset just näin, varsinkin jos lähtee takki auki, voi käydä huonosti. Niin toihan on esimerkiksi toi Meksikon joukkue, niin se on niinku Jimenez on siellä kärjessä ja Jimenez pelaa Fulhamissa, eli jos meillä on MM-kisoja ja sitten on ykköspelaajan Englannissa, niin Fulhamin pelaaja, niin kyllä se vähän niin kuin kysymysmerkkiä herättää. Vaikka hyvä pelaajahan se on, mutta ei se kuitenkaan niin hyvä ole. Katja sanoo, että kyllä Norja varmaan hyvin pärjää, mutta tuskin sentään voittaa. Niin, nythän on tiukka paikka. Mites Katja käy niin Norja-Ranska-pelissä? Mikä on sun mielipide? Hahmo panosti vähän Englannin kultaa, mutta se meni sormi suuhun. Oi niin sepä. Joo, mä laitan nyt ton kämppävideon vaan jäsenille. Se lähti sinne, pelkästään jäsenille, koska ei siinä nyt ole silleen, mutta pientä ekstraa jäsenille. Milloin tuo Ranska, se on Norjan seuraavan peli, onko se parin päivän kuluttua? Katsotaan vastaus. Eli se pelataan perjantaina.
Norja-Ranska kello 22.00. Sehän vielä ihan ihmisten aikaan pelataan, että pystyy jopa katsoa. Tänään on Ecuador, Saksa, mutta alkaa 11. Niin kyllä mä varmaan yritän ainakin ekan puoliajan katsoa. Niin, Emeli sanoi, että se oli Aatami, entinen tubettaja. Se oli Emeli Aatami 86. Tarkkuutta Emeli nyt vähän että nettiä on Aatameita pullollaan. Raamatussakin niitä löytyy. Mutta Aatami 86 on vähemmän. Tasapeli yltäisi Norja, niin hieno. Kyllähän me lähdetään hahmo nyt siitä, että Norja voittaa Ranskan. Eikö lähetäkin? Mitäs mieltä te olette, pohjoismaalainen joukkue, niin eikö me lähdetä nyt siitä, että Norja on voittaa? Mitä mieltä olette? Niin, se on vaikea sanoa, että mihin saa apua, että jos on tämmöinen peliongelma, niin niihin on vaikea saada apua. Tuo Veikkaus on mun mielestä taas mainostanut vähän liikaa täällä niin kuin netissä. Ja sitten ne mainostaa silloin, että apua peliongelmaisiin, mutta todellisuus on kuitenkin, että ne mainostaa pelejä samaan. Aamusot lähdetään sillä 2-1 Vikingille. Yes! Mä en ole Norja-fani ja en ole Hollandi-fanikaan. Mullahan ei ollut se Premier Leagues viime kaudella, eli nyt se toki on, mutta lähdetään siihen, että Norja voittaa. Vanha talous on Ruotsi on pakkovoitto edessä, Japani vastaa huomenna. Onneksi näen, kun se tulee Yleltä todellinen thrilleri. On se varmaan hyvä peli, joo. Pieni hetki, mä käyn hakemaan jäätelöä. Tekee nyt mieli vaan jäätelöä, niin pieni hetki. Mä meinaan kävin hakemaan jäätelöautosta vähän jäätelöitä, niin pitää niitä nyt syödäkin sitten, kun niitä on. Nyt on niin monenlaista, että mitä mä ottaisin. Ottaisinko mä jäätelövenettä vai ottaisinko mä suklaata vai ottaisinko mä appelsiinijäätelöä vai mitäs jäätelöä mä nyt ottaisin. No mä käyn kuitenkin hakemassa. Juu, jäi mutet päälle vahingossa. Jos muistatte, tuolta Veikkauksella oli semmoinen juttu, että se niin kuin lehdessä ilmoitti, että nyt taas voitti joku miljoonan. Eli näitäkin on niitä kai vieläkin. Mutta sitruunan jäätelöä, tässä jotain keksiä päällä, keksin paloja. Mielenkiintoinen, hyvin sitruunainen on maku kyllä.
Ja siis nämä jäätelöthän pääosin tehdään Ruotsissa. Sen takia nämä eroaa vähän näistä Suomi-jäätelöistä. Mun mielestä puikko oli kyllä ihan se normaali, Suomessakin Eskimo-puikko, niin ihan samanlainen. Se voi olla, että se ei ole Ruotsista tullut, mutta en tiedä. Ai Ahmo sanoi, että runnari, oletko nähnyt Norjan fanien soutuliike, hurraa huutoa. Viikingit hienon näköistä, kun 1000-päinen tehdään rytmissä. En ole nähnyt, kyllä en ole katsonut sellaista. Kyllä se varmaan on, joo. Mutta onhan se hurjaa, että Norja on mäkihyppymaa ja Norja on hiihtomaa ja nyt siitä tulee sitten vielä jalkapallomaakin. Kyllä Norjassa tuo urheilu jotenkin se tehdään oikein. Mutta jääkiekko, no Norja on muuten ruvennut pärjää jääkiekossakin. Että jotain siellä tehdään oikein. Katsotaan, että Norjan hallitus teki kanssa tuon liikkeen, okei. Hahmoset, jos katsot Norjan peliä, niin näet sen, kun tekee maalin Ranskaa vastaan. Okei. Täytyy seurata. Miten me lähdetään tänään keskustelemaan siitä, että paljonko Saksa voittaa? Mikä on Saksan maalimäärä? Vai nyhertääkö Saksa tasapelin? Ja hei, muistatteko muuten viimeksi kun puhuttiin, niin mä sanoin teille, että Ronaldo tekee 2 maalia. Ja Hakke muuten kysyi, että pistääkö hän Kelar-massit tulosvehdolle 2-0, niin mä sanoin, että ei ehkä kaikki kannata laittaa, mutta mikä laittaa, niin laittaa. Eli toisin sanoen se arvaus tai tieto, kun mä sanoin, että Ronaldo tekee vähintään 2 maalia, niin piti paikkansa. Ai Viikinki aikaisin soutulaivoihin, joo. Nehän oli siis kaleereja. Ja vielä enemmän niistä oli ilmeisesti orjakaleereja. Vai oliko niitä orjakaleereja vaan tuolla Roomassa? Eihän noista orjakaleereistakaan tietäisi mitään ilman Asterix-sarjakuvalehteen. Sekin on ollut hyvin valaiseva lehti. Kyllä mä sanoisin, sitruunajäätelö, niin kyllä mä antaisin tälle melkein melkeinpä 4/5. Ainut joku tässä on, ehkä joku vahva maku tulee läpi. Toki sitruuna on aika vahva, mutta mä just mietin, että onko tässä hieman liikaa sokeria vai mikähän tässä on. Joku pieni jälkipolte tässä on, mutta muuten kyllä aika hyvä. Mutta onhan tuo loistava viihdettä toi jalkapallo. Harmi vaan, että toi Elisa ja MTV rupesi temppuilla. Kumpi niistä nyt aloitti sen temppuilun? Ne on aika ilkeästi katsojia kohtaan.
Toi Elisahan on muutenkin temppulu koko ajan, että taitaa olla nyt Pohjanoterosta ja pilaavat vielä jonkun kisat. Ai Vanhatalo laittoi, että Ecuadorilla on vielä teoreettinen mahdollisuus päästä jatkoon, jos voittaa Saksan ja Norsuruka häviää tai jää tasapeliin Kurakaota vastaan. Niin, en tiedä pystyykö voittaa Saksa, mutta Norsulla Rannikko voi jäädä tasapeliin Kurakaua vastaan, tuskin se häviää. Äläpäs nyt erittäin hyvin sanottu jauha paskaa. Se on sama mitä noi kirjoittaa noi lehdissä, mutta Ronaldohan on joukkuepelaaja, se pelaa aina koko joukkueen edestä, toi ei pidä paikkaansa. Se mitä maailmalla keskusteltiin Ronaldolla oli se, kun se ei jaksanut noiden toimittajien typeriä kysymyksiä. Eli mä oon sanonut jo aikaisemminkin, että toimittajat on tuolla jalkapallossa, niin ne on vähän niin kuin täällä satissa, ne tietyt, jotka hokee niitä samoja typeriä juttuja aina. Niin Ronaldo ei jaksanut vastata, se käveli pois ja meni seuraavalle toimittajalle. Hienosti tehty, hyvät Ronaldo. Eli toimittajat jauhaa niitä samoja asioita koko ajan, niin se sanoo, että ei kiinnosta. Hahmo sanoo, että jos sanoo, että on Messin kelkas, ei kai tule pänni. Joo, ei tule tietenkään. Jokainen saa olla mitä mieltä haluaa. Jokainen saa olla ihan mitä mieltä haluaa. Tai maailman arvostetun jalkapalloasiantuntija. Älä nyt lähde tuohon, erittäin hyvin sanottu. Mä voin kertoa sulle, että se on rautarunnari eikä mikään muu. Ja se on jokaisella mielipiteitä. Ne on vähän semmoisia, mutta esimerkiksi erittäin hyvin sanottu, niin Fernandes sanoi, vaikka mä oon kritisoinut Fernandes, että se ei oikein syöttele, niin mä oon vähän, toi Fernandes sanoi, että Ronaldo on erittäin hyvä joukkuepelaaja, se kannustaa kaikkia muuta pukuhuoneessakin, niin se on ensimmäisenä kannustamassa, että se tuo koko joukkueelle ammattilaismaisen ilmeen, kun se on mukana, eli toi on se juttu. Eikä se, että joku toimittaja ei viitti vastaa joku toimittajan kysymyksiin. Eetu sanoi, että tekeekö Ronaldo koskaan mitään huonosti. En osaa sanoa, kai se jotain tekee, en mä tiedä. Vähän yleensä katson vaan niin kuin pelikentällä ja jonkun verran se ulkopuolellakin puolella, mutta en mä siis mikään semmoinen fanaattinen Ronaldo-fani ole, enkä mikään muukaan fani, mutta mun mielestä Ronaldo on vaan maailman paras jalkapalloilija. Se on vaan mun mielipide. Tyytykää siihen, se ei siitä tule muuttumaan. Mutta edelleen jokainen saa olla mitä mieltä tykkää, ei se mua haittaa. Mutta tosiasioissa pitäisi erittäin hyvinkin yrittää puhua jonkun verran. No mitä se Eetu, tekeekö Ronaldo ikinä mitään oikein? Mä tykkään myös Ronaldosta sen takia, että se osaa hyvin pelaa jalkapalloa. Että onhan se hyvä pelaaja. Ja lisäksi Ronaldo on erittäin mukava faneja kohtaan ystävällinen. Eli se niin kuin vie jalkapallon positiivisuutta fanien kautta eteenpäin. Mun mielestä se on hieno juttu. Et jalkapallossa on tärkeää se, että noi pelaajat niin kun, noita nuorisoa huomioi ja lapsia ja tommosia, josta tulee ehkä tulevaisuuden jalkapalloilijoita. Se on mun mielestä hienoa. Et sitä mä arvostan paljon Ronaldossa.
Eli moni voisi ottaa oppia sen kentän ulkopuolelle käytöksestä. Ja toi Fernandes sanoi, että pukuhuoneessa on hyvin keskeinen henkilö, joka kannustaa kaikkia. Ja Ronaldo oli muuten Portugalin eniten syöttänyt pelaaja tuossa vähän aikaa sitten, että sitä voi miettiä sitäkin. Mutta onhan se niin hankala pelata ja muuta, kun on koko ajan jossain silmät ikkuna ja kaikki yrittää saada negatiivista. Ei nyt kaikki tietenkään. Ronaldo on semmoinen persona, että se jakaa mielipiteitä. Ihan hyvä. Ihan hyvä näin. Eetu sanoi, että kyllä se on paljonkin urallaan tehnyt oikein. Kyllä se on hyvä pelaaja, kun tuo asemaan pääsi. Joo, juuri näin Eetu, että se on realismia. Ja kuten mä oon sanonut, että mä en tykkää Messistä ollenkaan, mutta kyllä se hyvä pelaaja on. Ei sitä pysty kiistämään. Eli paljon semmoisia pelaajia, joita mä en pidä, mutta silti ne on mukavia pelaajia tai hyviä pelaajia. Et näinhän se on, että pitää aina realiteetit huomioida kuitenkin. Ei tuonne maailman huipulle pääse, jos ei ole maailman huippu. Katja, joo, ei miljardia saa kasaan kuka vaan jätkä. Näin on, näin se on Katja. Ronaldo on hyvin suosittu myös mainoksissa, koska se on semmoinen sympaattinen, iloinen ja eteenpäin pyrkivä. Kerpö Ronaldo on paras, nyt aito oikea Ronaldo. Koitas tulla Kerppeni sinäkin jo 2000-luvulle sieltä pikkuhiljaa. Kerppeni katsoo vielä vanhoja Maradona ja pelejä. Se aika jo takana päin Kerppeni, nyt mennään 2000-luvulla. Mutta joo, muuten tuossa maalintekijätilastossa, oliko se Messi nyt johtaa, niin se vanha Ronaldo taisi olla vielä ylempänä, että periaatteessa mitenhän tuossa käy, kun tämä Cristiano Ronaldo tekee maaleja, niin saakohan se kiinni tuota vanhaa Ronaldoa, koska mä epäilen, että Cristiano Ronaldo on viimeinen MM-kisa, että sitten se on ura niin kuin siinä MM-kisojen osalta. Katja sanoo, että Messin omaisuus on puolet Ronaldon omaisuudesta. Joo, se ei ole niin suosittu mainoskasvo kuin tuo Ronaldo, että se vaikuttaa kyllä paljon. Että Ronaldo halutaan mainoksia ja sitä halutaan esiintymiä ja muuta. Kerppöset ei saa. Katsotaan nyt Kerppöni, älä vielä niellä sen ennen kuin tipahtaa. Älä ole aina niin hätäinen Kerppöni, ota rauhallisesti vaan. Kahvia ja pullaa. Jumalauta, alkoiko vettä sataa noin kovasti? Kunnon rätinät tuli vettä nyt. Kerppeni, pahan ilman lintu tuli paikalle, niin vettä tulee, kun taivas lyö tulta, joo. Mä ajattelin, mikä humina tässä käy. Mutta tänään ei oteta ilta-aurinkoa ainakaan ulkona eikä käy. Pieni hetki, mä käyn oikein kattoon tuolta toisesta paikkaa, että meiltä. Ei nyt se laantu. Ei laantu. Pieni hetki.
No niin, tiedättekö mitä arvoisat katsojat? Nyt on ensiarvoisen tärkeä uutinen. Muistatteko, mä puhuin teille, että juhannuksena tulee rakeita. Ei tullut juhannuksen rakeita, mutta nyt tulee. Valkoista raetta pomppii tuolla ulkona ihan helvetisti. Eli raekuuro. Mutta on vaan tuommoisia ohimeneviä paikallisia pitkin Suomeen. Niin tuossa nyt näköjään tuli rakeita hetken aikaa, eli ennustus meni vähän myöhään. Onko se ilmastonmuutos, että ennustukset menee? No ei se paljon heittänyt, hei. Joo, rakeita tulee tuossa. Mutta tässä kun mä katson esimerkiksi tästä kartasta, niin ei tämän mukaan pitäisi olla. Sadetutkan mukaan ei kyllä pitäisi olla. Rankka sadetta. Ei tämän mukaan. Miksei 18 ei näy? Ja hajos koko laitos. Kai tässä vajaalla viikolla meni ennustus pieleen. Joo, päin persettä oli ennustettu. Ahvenanmaalla on tänään, mutta ei tämä kyllä. Tämän mukaan ei pitäisi olla kohdilla ja nyt ei näytä sitten ennustetta. Nyt siellä on jotain tapahtunut kyllä, että ennusteet eivät pidä paikkaa. Kerpelet aika viileä oli viimeinen aamulla 11-12. Joo, hallaa oli pitkin Suomeen. Eli emme saada nyt. Tuossa oli muuten, mä katsoin yksi Heppuntakin lähetyksen. Se puhuu samasta asiasta kuin minäkin. Kun katsoo noita Ylen ja MTV3 säätiedotuksia, niin ne näyttää joka paikassa tulipunaisena joku 30 astetta. 35 astetta, niin on tulipunaisena koko kartta. Kun entisaikaan se näkyy ihan normaalin värillä, ehkä vähän punertavana. 31 astetta oli ihan niin kuin normivärinä vielä joku vuosikymmen takaperin säätiedotuksissa, 10 vuotta, 15 vuotta sitten. Nyt ne on tulipunaisena hehkuu ja jos mietitte, että jos Espanjassa esimerkiksi on 30 astetta lämmintä, niin se kartta on täysin tulipunainen siitä kohdasta, vaikka 30 on vasta Espanjassa se helleraja. Eli mehän oltiin silloin juhannuksena pari vuotta sitten siellä Espanjassa. Siellä oli 3-5 jotain lämpötilaa, mutta ei se ollut nyt mitenkään erityisen tukahduttava. No, Pukessa antoi meri viilentää, mutta kuitenkin. Mutta nykypäivänä, kun katsoo tuota karttaa, niin näyttää tulipunaisena. Ranska on nyt ollut, Ranskassa on kuollut ihmisiä, kun ne on hukkunut nyt, kun on niin kova helle, niin mun mielestä tuntuu vähän oudolta, että jos on kova helle, niin miten siinä voi hukkua? Eikö luulisi, että siinä on vedestä pulaa silloin? Mutta jos ihminen menee uimaan uimataidottomana, niin onko se sitten lämpötilan vika? Onko se aina jonkun muun vika? Mitäs Katja olet mieltä, jos uimataidoton menee uimaan ja hukkuu, niin onko se säävika tai jonkun muun vika? Eli se on vähän outo juttu kyllä. Kyllä, mutta mä olin joskus aikoina olin Espanjassa, siitä on 80-luvulla
ei Espanjassa, vaan Ranskassa. Olin tuolla Pariisissa, tuli käyty Eiffel-tornissa. Se oli joku elokuu, niin siellä oli 38 astetta lämmintä silloin Pariisissa elokuussa. Ja ei siellä ihmiset ollut paniikissa ja puistoissa nukkumassa ja vesilähteessä. Ne eli suurin piirtein normielämää. Mä nyt itse kävelin ilman paitaa silloin kotiin aurinkoa samalla. Mutta 3,8 näytti silloin varjossa, ei ollut paniikkia. Mutta nyt jos Pariisissa on 38, niin kauhea paniikki. Kansalliskaarti avaa vesiposteja ja ihmiset nukkuu puistossa. Katja, olet nykyään kaikki on valtion vika. Ihmiset ei tarvitse pitää itsestään mitään huolta. Morjesta vaan, Lartsa. Huomenna taisteluharjoitus rakennetulla alueella. Mulla on tällainen harrasto nykyosaston tämmöisiin koulutuksiin. No, ne on mielenkiintoisia. Emil, sä et pidä hauskaa, Lartsa. Niin, mikäs päivä? Huomenna on perjantai, joo. Missä nuo suviseurat muuten tänä vuonna? Olisi se Kauhavalla. Nyt viikonloppuna taitaa olla kyllä. Kauhavan lentokentällä. MPK on, Jari, mikä on MPK? Maanpuolustuskurssi, niinkö? MPK, maanpuolustuskurssi, olisiko näin? Morjesta vaan. Kai Mikael, joo. Tervetuloa. Juuri äsken oli kunnon messevä raekuura tuolla ulkona, eli valkoista palloa pomppi tuolla asfaltilla ihan kunnolla. Ja jos miettii sitä, että mä ennustin tosiaan, että juhannuksena tulee rakeita, niin taas meni viikolla pieleen ennustus. Kerppeni sanoi, että hyvä Lartsa, olet oikealla polulla. Nyt taas jatkuu. Mä en nyt tästä näe, tuleeko se rakeita. No joo. Larsa, kokiksikkaan ei ole enää kuin valinnaiskurssit. Niin kokiksi. Joo. Joo, tänään täytyy katsoa tuo illalla tuo Saksan peli, kyllä Ecuador-Saksa. Ja oliko mulla muuta kuin Würtsi mukana? Hetkinen, katsotaan se vielä. On mulla Neuer maalissa ja sitten on toi Virtsi on. On mun 2 pelaajaa. Nyt mun täytyy katsoakin, mitäs tuo Katjalla, onko Katjalla saksalaisia mukana? Juu, ja erittäin hyvin sanottuhan pitää napata, kiitos. Ei ole. Ei ole. Mites erittäin hyvin sanottu?
On siellä pari, Kimikki ja Undaf. Saatana erittäin hyvin sanoi, että en mä saa sua kiinni. Sulo Kokki ja Kongin kangas. Kongin kangas laukaa. Erittäin hyvin sanottu, mulla on hyvä joukkue. Eikö me kaikilla ole hyvä joukkue? Toisilla on vaan vähän parempi. Joo. Mutta saapi nähdä. Kyllä mielenkiintoa tuossa on tuossa pelissä. Nyt mä katson siis sitä Saksaa sillä tavalla kriittisesti, että voiko se saada maailmanmestaruuden. Tuo Ecuador on sinänsä ihan hyvä vastustaja. Se on kuitenkin pelannut ihan kunnon maita vastaankin. Ai erittäin hyvin sanottu, luulee, että on top 3 porukas tämän kierroksen jälkeen. Okei. Tarkkailemme tilannetta. Mutta katsotaan nyt, se riippuu mullakin taas Ronaldon maaleista. Usko on kova. Mutta sittenhän se vähän hankaloituu, kun pitää semmoista joukkuetta, että kaikki pelaajat on mukana seuraavassa koitoksissakin. Tämän kierroksen jälkeen nyt osa putoaa jo pois. Eli sitten joutuu jo vähän räknäämään, millä joukkueella pelaa. Mutta on se vähän haastavaa kyllä tässä, kun pelaa. Niin, nyt kun on tietysti muutama kierros mennyt ja on nähnyt noita pelejä, niin tietää, ketä pelaajia on hyvä laittaa kentälle. Katsotaan tuosta. Hetkinen, katsotaan tästä seuraava kierros. No ainakin Etelä-Afrikka ja Kanada pelaa. Muista ei ole kyllä vielä tietoa, niin vaikea on joukkuettakaan valita. Niin 22. ennen puolta pudotuspelejä. Joo, tarkkana saa olla perkele. Joo, ja pitää muistaa siitä, vaikka mun mielestä Ronaldo on maailman paras jalkapalloilija tällä hetkellä, niin en mä loukkaannut, vaikka te haukutte Ronaldo. Mulle se on ihan yksi lysti. Ja ei se mua silleen haittaa. En mä ole mikään semmoinen hullu fanittaja. Mä oon ikinä ollut kyllä. Mutta ei silloin, jollekin se menee tunteeseen nämä jalkapallokin kyllä aika rajusti. Sama se on tuo jääkiekko, niin siellä on myös semmoisia hulluja fanittajia, joille ainut elämä on joku pelaaja tai muuta. Onhan tuossa noissa Ronaldollakin se, että siellä on paljon faneja, jotka ottaisi varmaan vanhat alushousutkin ja nukkuisi niiden kanssa tyytyväisenä, jos sais vaan. Että se on kyllä outoa käytöstä mun mielestä. Mitäs hymykuvioita siellä on? Etkö sä usko mua vai mitä toi nyt tarkoittaa? Häh? Hymyjä lehjäilee hymykuvakkeita. En mä ole ikinä ollut mikään fanittaja, en koskaan. Musiikissa on ollut Boneo M ja en mä nyt sitäkään niin erikoisesti fanitta, mutta on siinä hyvin kappaleita.
Katsotaan, jalkapalloissa on se, oliko se 70-luvun saakka niitä hulluja jalkapallohulikaaneja. Onhan niitä vieläkin. Onhan niitä vieläkin. Erittäin hyvin sanottu, että en minä ole ainakaan haukkunut, mutta jos Ronaldosta kesken, niin annan rehellisen mielipide. Sama juttu täällä. Sama juttu täällä. Joo, onhan noita ollut, onhan sitä vieläkin, ei ne ole loppunut. Et olihan jossain Etelä-Amerikassa, niin pelaaja suuttu, joku katsoja suuttu tuomarille ja kävi ampumassa ja niin edespäin. Et onhan näitä ollut. Kyllä siinä täytyy olla aika innostunut pelistä jo. Mutta muuten, Katja, mitä sä oot mieltä näissä kisoissa, niin aika vähän on tuomarit saanut tähän mennessä kuraa niskaan. Eli vaikka se Messi potki sinne jalkoihin sitä yhtä pelaajaa tonne, niin, eikä saanut siitä rangaistusta, niin erotuomari selvisi siitäkin aika lievin kommenteja ja muutenkin, niin ei ollut semmoista älytöntä erotuomaria haukkumista. Mä en tiedä sitten, onko erotuomarin linja ollut tarkempaa vai onko ihmiset vielä niin innossa, että kuka pääsee jatkoon. Mutta voin kertoa teille, arvoisat katsojat, kun pelit etenevät ja jatkoon menot kiristyy, niin aletaan sitten enemmän haukkuun tuomareita, uskokaa vaan. Eli jos hävitään ottelun, se on tuomarin vika, näinhän siinä menee. Ja jos voitetaan, niin se ei johdu tuomarista, vaan pelaajat oli hyviä ja valmentajat. Eli näin se vaan on mielenkiintoista toikin asia. Että mites muuten toi äänet, onko nyt paremmat äänet, kun mä vaihdoin nyt tämän konehuoneen ja työhuoneen paikkaan, niin onko nyt paremmat äänet tässä lähetyksessä? Et mun mielestä vanhassa työhuoneessa kaikuu enemmän ja nyt mä oon nyt tässä vanhassa konehuoneessa, niin tässä ei kaiju mun mielestä niin paljon. Mitä mieltä te olette? Tehän tässä olette kriittisiä näiden Temumikkien kanssa. Ai niin, muistakaa tilata Temusta vielä, ehditte ennen ylimääräisiä sanktioita. Vai mitenhän se menee, jos se lähetys on tilattu kesäkuun puolella, niin yrittääkö ne lyödä siihen 3 euroa sitten myöhemmin? En tiedä, onko se edes mahdollista. Että miksi oli sanonut hyvät äänet? No joo, hyvä. Se on, kaiku on vähentynyt. Kaiku on vähentynyt. Iltaa vaan Leksa. Mites Leksa? Onko Saksa tänään voittaja? Kello on 16 yli 6. Kestäisikö Kai Mikael, kestäisikö tässä vielä iltakahvit ottaa vai meneekö se sitten? Toki se Saksan pelin tulee aika myöhemmin. Ai 83 hyvin kuuluu, en huomannut aikaisemmin, että kuuluisi huonosti. Okei. No siitä on joo, milloinhan se oli, kun mä sitä kauhean purin oli siitä äänestä. No muutama päivä sitten joo. Kestäisikö tässä vielä iltakahvit? Mä oon tänään juonut 3 kuppia kahvia. Äsken mä join kyllä, kun mä aloitin, mutta jotenkin tekee vielä mieli kahvia. En tiedä miksi. Mä Kai Mikael joi vielä muumimotillisen mustaa kahvia vahvaa. Leksa kysyi, mitä kun hyvä kuuluu, Leksa. Kiitos kysymästä. Ja mä käyn hakemassa lisää kahvia. Kestää hetken, kun kapseli, ei kapseli, kun toi papukone jauhaa, ei kauan. Mä söin äsken jäätelöautojäätelön tässä sitruunais. Nyt hae.
Noin, kompastuin tähän tuolijalkaan. Leksa saa muutaman iltaolusen. Kaimikaiset jäätelö olisi kova sana, mutta harmi kun mulla ei ole nyt sitä. Joo, mä itse kävin hakemaan jäätelöautostani satsin, niin on vähäksi aikaa. Vähäksi aikaa on jäätelöitä. Ai Leksa oli Huussissa. Joo, iltakahvit. Tää oli nyt, olisiko tämä 4. kahvi nyt? Erittäin hyvin sanottu, syö kiiviä. Linnun, oletko pyydystänyt ton itse vai onko se kaupasta haettu? Mä muistan joskus aikoinaan, jos joku sanoi, että syö kiiviä, niin se tarkoitti, että se söi lintua, koska se kasvihan on, tai se hedelmä on yhdellä iillä vähän. Sulla on vähän liikaa iitä. Oletpa se erittäin hyvin sanottu retellä päällä, kun sä pistät liikaa iitä tuohon kivinimeen. Sehän on se hedelmäni kivi, kaksoisveellä, ei kiivi. Kiivi on lintu. Mutta se on muuttunut kyllä sekin. Nykyisin kaupoissakin taitaa kiivi lukea jo. Kaikki muuttuu. Leksa, vanhukset kompuroi runnon. Näin on, Leksa. Vanhaksi ei ole tulemista. Katja, olet jäätelöautossa, on kyllä hyviä jäätelöitä, vaikkakin kalliimpia, mutta harmi kun ei täällä Kirkkonummen perämetti saihelee. Niin, no ruotsalaisia jäätelöitä, vähän eri poikkeaa tuosta kaupan tarjonnasta. Ai, erittäin hyvin saatte kirjoittaa sen takia 2, ettei luule, että kiveksi. Niin, tuossahan on noita jäätelöautopaatteja, on pari erilaista. Niin esimerkiksi Leksa, nyt on tämä appelsiiniversio, mulla on semmoinen jäätelöpaatti tuossa. Eli appelsiinijäätelöpaatti ja sitten on tavallinen jäätelöpaatti. Ei kivet ole kivekset, vaan kaksois-V-kivi. Sulla on nyt V-ssä liian vähän sakaraa. Kyllä tämä suomen kieli on vaikeaa. Mutta kyllä se noissa jäätelöissä, vaikka ne on piristävää, kun välillä ottaa, niin kyllä niitä jos useammin syö, niin kyllä nekin äkkiä alkaa kyllästyttää. Että kaikkihan se on. Mutta sitä vanhan ajan niin vaniljajäätelöä saa. Mä muistan joskus 60-luvulla Pohjanmaalla, kun oli sellainen baari, mistä sai töttöröä. Ja vaniljatöttörö otin siitä ja kyllä mä mietin, että kyllä voi olla hyvää. Semmoista kokemusta ei ole jäätelössä oikeastaan tullut sen jälkeen koskaan. Joskus oli midi-jäätelö, niin se oli ihan ok, mutta ei ole semmoista tullut oikein, kun mä ihmettelin oikein, että kylläpä voi jäätelö olla hyvää. Ja se oli sitä vaniljaa, missä oli vielä niitä palasia siitä vaniljatangosta joskus aikoina. Ja nimenomaan tötterö. Jäätelöhän pilatti, kun tuli nämä tuutit, niin se pilattiin kaikki jäätelöt. Erittäin hyvin, että mitäs jäätelö maksaa nykyään, että tulet ostettua pari vuoteen. En tiedä kyllä, nehän on eri hintaisia aina nuo jäätelöt. Leksa sanoi, että vanilja on kyllä erinomainen keksintö. Joo. Ja vaniljan hajuahan otetaan myöskin majavan perärauhasesta, että sieltä otetaan myös tätä vaniljan. Oliko se nyt vanilliini on tuolta majavan peräaukosta? Perärauhasesta majavalta, niin oliko se nyt vanilliini sieltä? Kysytäänpä tekoälyltä. Mistä vanilliini tehdään? Rauhasista saatavaa eritettä kutsutaan hausteeksi tai
Sitä on historiassa käytetty hajuvesien ainesosana, lääkkeenä ja joskus Vaniljaasta vivat. Onkohan tämä lähetyksen päällä? Menikö tämä poikki vai mitä tämä? Kylläpä kuvan laatu meni huonoksi. Pätki välillä. Joo, tämä on taas tämä Elisa-yhteys. Kuvan laatu meni todella surkeaksi. No nyt näkyy paremmin. Piti päivittää. Joo, nämä on näitä välillä. Niin tosiaan Majavan perärauhasesta otettu on käytetty vaniljan hajuisena ja hajusteissa ja lääkkeissä. Noin. Jymyjäätelössä Katja tykkää lakritsista ja kermakaramellista. Joo. Mä oon kyllä huono syömään karkkeja ja suklaata, että mun mielestä oli aikoinaan hyvä se Figaro-pastilli, kun siinä oli semmoinen avattava luukku ja siitä pystyi laskemaan siihen niin kuin leveämmälle osalle ja siitä ottaa. Se oli hieno. Leksan jymyt hyvä Aurassa tehdään. Kyllähän nämä nykyajan karkit on ihan soopaa, eli jos te katsotte niin kaupassa esimerkiksi näitä karkkihyllyköitä, niin siellä on kaikki sama sokerin lientä, missä on vähän eri makuvivahteita. On mennyt huonoon suuntaan kyllä nämä karkitkin. Kaikki on pilattu kyllä. Leksa ei Majavia ahdiste. No voi sitä vähän niin kuin hännä alle nuuskasta kuitenkin, jos kohdalle osuu Leksa. Sieltähän haetaan siis hajusteisiin, hajuvesiin ja jopa lääkkeisiin tuoksuja Majavan perärauhasesta. Katja sanoo, että Elisan yhteyksiä tuntuu häiritsevän selektilasit ja selekkaittimet. Teillä näyttää siis olevan molemmat DNA:sta välitä. Mutta ei niillä ole merkitystä, kun se mokkula on tuolla toisessa paikassa. Ei pitäisi vaikuttaa. Eli tämä ei tule ulkoa päin tämä. Eli tässä ei ole mokkulaa, se on toisessa huoneessa. Jokos Leksa se ruisrokki on mennyt? Onko se myöhemmin? Kiitos vaan Maria ja iltaa kaikille kanavan jäsenille. Kiitos vaan Maria Nurmi. Mutta onko se ruisrokki mennyt jo? Mä oon joskus 70-luvulla ollut siellä ekoissa ruisrokeissa ja ei ole kyllä sen jälkeen tarvinnut mennä. No kuitenkin. Ei kuulemma käynyt sen jälkeen kerran jo. Mikä se ajankohta, en kyllä muista. Eikö sä saat, kai se meni jo? Ei se ole voinut mennä, ei se voi kyllä ennen juhannusta olla. Ei se juhannuksena ole ruisrokki voinut olla, se on eri tapahtuma. Joo, pätkii tämä Elisa-yhteys, niin tämä pätkii, ei voi mitään. Ei voi mitään, Elisa on tällainen. Kai se jotain tämä tietokone taas päivittää jotain helvetin tärkeää vaiheessa. Kysytään tekoälylle. Mihin ajankohtaan on tänä vuonna ruisrokki vuonna 2026? Rukiin puintiaika on yleensä elo. Ruisrock. Ruisrock järjestetään 3-5. heinäkuuta 2026 Turun Ruissalossa.
3.–5. heinäkuuta. Onko se nyt ensi viikon loppuna? Ei tämän viikon loppuna, mutta seuraavana. Taitaa olla. Viikon kuluttua, Leksa. Oletko henkisesti valmis jo ruisrokkiin? Mä muistan aikoinaan, siis mä kävin tuolla Ruisrockissa, se oli eka käynti ja hyvin traumaattinen kokemus. Se oli kyllä traumaattinen kokemus, kun mä olin Ruisrockissa. Se oli niitä alkukertoja silloin 70-luvun alussa. Mä olin 16-vuotias. Ja mä ajoin sinne kevyt moottoripyörä Hondalla ja mulla luki tietysti takin selässäkin Honda ja sitten mulla oli hienot ajosaappaat ja sitten mentiin tänne Ruisrockiin ja käveltiin portista sisään, niin siinä yksi heppu meni ohi ja kysyi multa, että onko sulla piikki. No mä oletin, että se tarkoitti mun moottoripyörää. Mä sanoin, että on. Hetken aikaa kävelin, niin sieltä tuli 2 innokasta turkulaista poliisia ja talutti mut semmoiseen ihme varastoon, missä tutkittiin henkilöitä ja siellä piti riisuutua alasti. Jos te mietitte sitä, että mulla ei ollut vielä pubertiitti-ikä alkanut, eli siihen aikaan, että mulla vasta armeijassa sitten tuli kunnolla murrosikä, niin ei ole alkanut pubertiteetti, niin sitten piti riisua alasti ja turkulaiset poliisit semmoiset lusikalla katteli tuolta joka paikasta, että onko täällä nyt mitään. Niin se oli kyllä hyvin traumaattinen kokemus. Eli nykypäivänä tietysti naurattaa, mutta silloin ei kyllä naurattanut. Mulla oli reissu niin kuin pilalla. Ei siitä enää toivottu niin kuin siihen reissuun mitään muuta miettinyt kuin, että se turkulaispoliisi kepillä sorkki mulkkua tuolta, niin hyi helvetti sentä. Homohan se oli varmaan, mä epäilisin näin. Eihän kukaan tervejärkinen tule tuommoisen kepin kanssa nostelee kivespusseja. Ei en ollut siihen aikaan vielä edes kunnon laskeutunut, niin mitä siellä oli kattomista. Mutta oli kyllä kamala kokemus ja tämä on ihan tapahtunut tässä elämässä. Leksa sanoi, että hyvä, ettei laittaneet kakolaan. En tiedä, en osaa sanoa. Mutta miettikää silleen, kun ei ole pubertiteetti edes alkanut vielä, niin siihen aikaan tuommoinen kokemus. Kyllä se rätkämiehen olemus siitä karisi, mikä oli sinne mennessä, kun ajettiin. Siihen aikaan ei kypärää ollut tietenkään. Niin sinne kun ajettiin tukkahulmuten ja oli semmoiset rätkäsaappaat oli ja niin Honda luki selässä ja sillä kaarettiin, värisytettiin sinne Ruisrockiin, niin kyllä se jotenkin se ilmapuuri muuttui sen käynnin jälkeen. Katja, mä en ole käynyt 99 vuotta Kouvolan Maidin Partu Planet Festarin juonnokseen. Se piisaa mulle festareita. 99, okei. Jokuhan olisi saattanut tykätäkin Leksa tuommoisesta sisääntulosta, mutta kyllä mulle se oli, mä en muista sieltä oikein silloin mitään sieltä itse tapahtumasta. Toki sen jälkeen, mutta kyllä se oli pilalla kaikki siinä meni. Siinä vietiin ihmiseltä lapsuus ja nuoruus niin sanotusti. Eli tämän maailman raadollisuus tuli siihen esille, että semmoisia kysyttiin multa, mistä mä en edes mitään ymmärtänyt, kun mä odotin ilman muuta, että mulla oli 125 Honda, että se tarkoitti piikin Hondaa, niin en mä edes ymmärtänyt, mitä muuta se olisi voinut kysyä. Et niin naivi mäkin olin siihen aikaan vielä. Kun ei ollut semmoisia tarpeita eikä semmoista ajatusta, että joo, tämmöistä on ollut maailman meno, että aina on potkaistu päähän, kun tilaisuus on. Mutta joo, ei se mua enää hävetä yhtään. Se on silloin aikoinaan tapahtunut ja nykyisin se huvittaa vaan, että kaiken näköistä sitä voi sattua. Ja monesti tämmöisiä kun sattuu, niin menee aina väärään osoitteeseen. Mä olin oikeastaan aika kiltti poika, en mä juonut viinaakaan. Eikä käyttänyt mitään. Mä tykkäsin vaan ihan rätkällä. Eli se kaikki muu multa oli poissa, että en niin kuin ryypännyt eikä mitään tämmöistä. Että mä vaan ajoin rätkällä. Joo, piikiksi niitä kutsuttiin, piikki.
Piikinbröd. Ukke 25. Siinä oli mulle aikoinaan silloin, kun oli Ruisrock, niin mä kävin siellä joskus myöhemmin sitten, myöhemmällä iällä Ruisrockista, niin silloin ei ollut samanlaista Maria kysyi, että tuliko piikkikammo. No ei siinä piikkiä ollut, mutta kyllä mä niin kuin edelleen kammoksun, jos joku on puukepillä tuommoisella puulusikalla pussia alle rupeaa katselemaan, niin kyllä mä hieman vieläkin kammoksun sitä, että ei se vieläkään tunnu ihan luontevalta. Toki ei ole kukaan nyt se ehkä yrittänytkään, mutta jos ajattelisin, että joku tulisi semmoisen puulusikan kanssa, mitä ennen kurkkuun katsottiin, että onko siellä punotusta, niin semmoisen pistetään tuonne pussialle ja nostetaan, niin en mä nykypäivänäkään nauti siitä, en mä usko ainakaan. Tai en mä tiedä nautinko, mutta jonkunnäköinen kammo siihen on ehkä. Morjesta vaan Yrjön mukaan ja Mikael ja kuntosalille. No niin, tässä itsekin huomenna rynnätään iloisin mielin kuntosalille. Ja huomenna vasta kun vähän kuulaakin pukata menemään. Joo, tämmöistä se on maailman meno. Mun mielestä tässä vanhuudessa on hyvä vanhalla iällä se, että pystyy noita asioita käsittelemään, niin kuin, ne lähinnä niin kuin naurattu ja niistä voi puhua avoimesti. Ei ne häiritse. Mun on ihan sama mitä mieltä joku muu on. Ei mua kiinnosta. Nyt se katkas, mutta aloittiko tämä uudestaan nyt? Kertokaa arvoisat katsojat. Alkoiko tämä uudestaan? Heitti poikki äsken tämän ja mä sain yhdistettyä tämän uudestaan, mutta tämä kyllä toimii aika huonosti tämä Elisa. Kuuluuko kiekukkala kaiku? Kuuluuko? Toimii. Joo, tämä näkee pätkiä aina välillä. Aina kun me ruvetaan puulusikasta puhua, niin Elisa pistää lähetyksen poikki. Eemeli, nyt ollaan kesässä ja me keskitymme pesäpalloon ja jalkapalloon ja speedoissa uimiseen, eikä nyt mihinkään helvetin jääkiekkoon. Eemeli on kanssa nyt aina niin myöhässä näissä asioissa. Se pelaa vielä jääkiekkoa, kesä on pitkällä ja nyt on jalkapalloa ja speedoissa uimista Eemeli ja tämmöiset kesälajit. Leikso mielipide Leikso speedoissa. Eemelin mielipide, joo, Eemeli voi kertoa, Eemeli on perehtynyt speedo-asioihin. Mullahan muuten ei ollut jalassa speedot, sehän on eri juttu, mulla oli vaan uimahousu. Mutta kysytään teiltä arvoisa, nyt tulee tiukka kysymys, tämä menee nyt tähän väliin. Mitä eroa on kipsilevyllä ja kyprokilla? Mitä eroa on kipsilevyllä ja kyprokilla? Eemelin vastaus, ja Leksan pitäisi tietää jo. Leksa liputtaa siellä ja heiluttaa kättä. Leksa vastaa. Mitä eroa on kipsilevyllä ja kyprokilla? Eemeli on aina Eemeli. Niin no, Eemeli on. Kesällä se pelaa lätkää ja talvella se jalkapallosta vouhottaa. Leksa ei tiedä, mitä eroa on kipsilevyllä ja kyprokilla. Katja, ilman kooklettamista, pistäpä vastaus. Eemeli Leksa speedomiehen säännöillä. Ei ole metallia. Ei ole kyllä metallia kumpikaan. Yrjö saat samaa kamaa ja Maria sanoo, että ainakin eri nimisiä ja erittäin hyvin sanottu, Kyprok painaa enemmän. Hyviä vastauksia toki osa näistä. Yrjö saat pinnassa oleva paperi. No, mä voin kertoa. Tähän liittyy tämä Eemelin speedo-asiaan, eli
Eli kaikki uimahousut ei ole speedoja, mutta speedot yleensä on uimahousuja. Sitten kaikki kipsilevyt ei ole kyprokkeja, mutta kaikki kyprokit on kipsilevyjä. Eli toisin sanoen kyprokki on vain tuotemerkki, ihan samaa kipsilevyä se on. Yrjö Mikaelsen tiesikin tuolla, että ei se paperikaan vaikuta, että sama kipsilevy ja se nimi on vain kyprokki, eli tuotemerkki. Ja sama noissa on näissä uimahousuissa, että kaikki uimahousut on speedoja, mutta kaikki speedot yleensä on uimahousuja. Ja sano yleensä, koska mä en tiedä, onko Speedo-niminen paitakin olemassa, voihan se olla. Leksa veikkaa, että kyprokki Paraisilta. Joo, Yrjö Mika, suora osuma. Huomaatko nyt, kun sä oot kuntosalilla, miten se verenkierto aivoissakin lisääntyy. Eli heti alkaa leikkaamaan, kun päästelee kuntosaliin menemään. Kalkkikaivos. Niin on joo. Paraisilla, niin on joo, kyllä. Katsotaanpa, missä kyproklevi tehdään. Missä valmistetaan Suomessa myytävä kyproklevy? Suomessa myytävät Kyprok-kipsilevyt valmistetaan Kirkkonummella Y, jossa sijaitsee Saint-Gobain Finland Oyn Kyprok-tehdas. Mistä se kipsi siihen tulee? Kyprok-levyjen valmistukseen käytettävä kipsi on peräisin 3 eri lähteestä. Luonnonkipsistä Y, jota louhitaan kaivoksista ulkomailta, esimerkiksi Keski-Euroopasta. Teollisuuden sivutuotteista kuten voimalaitosten savukaasujen puhdistuksessa syntyvästä kipsistä. Kierrätyskipsistä Y, jota kerätään kotimaisilta rakennus- ja purkutyömailta sekä teollisuuden hukkapaloista. Kierrätetyn kipsin osuus valmistuksessa on nykyään jopa 25%. Eli eipä tule kalkkikaivokselta kyproklevyn raaka-aineet, ne tulee muualta ja sitten ne Kirkkonumme tehdään, että ei ole Parainen osallisena siinä. Katsotaanpas täältä. Ehkä se on lannoitteeksi meneeleeksi, en tiedä. Minne viedään Paraisilla louhittu kalkki myyntiin? Lohittu eli perattu tai fileoitu kala viedään välittömästi kylmään, mieluiten sulavan jään lämpötilaan. Ei vaan Paraisten kalkkikaivoksen kalkki, minne se viedään? Paraisten kalkkikaivoksen, Nordkalk, louhittu kalkki viedään jalostettavaksi suoraan louhoksen yhteydessä ja sen lähellä sijaitseviin laitoksiin ja tehtaisiin, kuten viereiselle kalkki- ja parfiltehtaalle sekä sementtitehtaalle. Valmiit kalkkituotteet kuljetetaan eteenpäin pääasiassa laivoilla Paraisten satamasta sekä kuorma-autoilla ympäri Suomea ja ulkomaita. Kalkkia viedään teollisuuden käyttöön, kuten paperi, teräs, muovi- ja lasiteollisuudelle raaka-aineeksi, vedenpuhdistuslaitoksille ja voimalaitoksille rikkinieluiksi, maatalouteen peltojen kalkitsemiseen, maanparannukseen. Joo, sinnehän niitä menee Leksa teille päin, kun sä oot siellä metallin kanssa tekemisissä, niin Paraiset tulee siihen. Mutta kalkki ja kipsihän ei ole sama asia. Miksi tuo tekoäly ähkäisee välillä ää tai y? En kyllä tiedä. Kysytään tekoäly. Morjes vaan Lidit. Partekilla mä oon muuten joskus ollut Hyrylässä töissä. Ei se mikään mahtava työura ollut, mutta siellä on tullut joskus oltuun. Minkä takia tekoäly aina välillä ähkäiset, että ä tai y? Tekoäly ei itse asiassa ähkäise omasta tahdostaan, vaan puhegeneraattori yrittää matkia ihmisen puheen luonnollisia taukoja ja äännähdyksiä. Tämä johtuu siitä, että järjestelmä on koulutettu ihmisten välisellä keskusteluaineistolla, jossa esiintyy täytesanoja ja huokauksia.
Eli yrität siis matkia ihmisen puhetta pistämään väliin tuota ja y-sanoja. Tai ei Kyllä. sanoja. Puhemallit pyrkivät kuulostamaan mahdollisimman luonnollisilta, minkä vuoksi ne poimivat opetusdatasta mukaan ihmisille tyypillisiä täytesanoja ja huokauksia. Juuri noin. Puhemallit oppivat matkimaan juuri tuollaisia lyhyitä huokauksia ja täytesanoja suoraan ihmisten aidosta puheesta. Joo. Siinä tuli vastaus, hän vastasi itse tähän. Kato, Kuukokin on hereillä. Kuuko varmaan tänään jännittää, kuinka paljon Saksa tekee maaleja. Lilith on käynyt 30 vuotta sitten ihailit kalkkikaivosta. No onko siellä valkoisia ne seinät siellä kaivoksessa? Vai onko se kalkki siellä tummaa ja sitten se värjätään vai miten se? Onko se ihan valkoista? Mä en kyllä tiedä, kun en ole käynyt kalkkikaivoksessa. Ja kuten näette naamasta, niin en olisi kalkkilaivan kapteeni, että on sen verran rusketusta tullut tässä kesässä. Mutta miten on kalkkikaivoksessa? Onko siellä valkoista sisällä? Eli onko se niin sanotusti hiilikaivoksen vastakohta? Kuuko sanoo, että Kloose tekee 3 ja päällä kaikki. Eikö siellä Havertzi tee enää maalit tällä kertaa? Emeli viestä Ecuador vie. Mikä se oli, Emeli, kun mä sanoin sulle, että älä nyt pelaa päin helvettiin, niin toivottavasti et pelannut silloin. Helvettihän se olisi mennyt silloin. Mä muista mikä peli se oli, Emeli. Missä sä meinasit pelaa häviävää joukkueen etukäteen, kun mä sanoin, että älä nyt törsää rahoissa, että parempi kun otat ne rahat tähän käteen ja heität seinään, niin osa sentään kilpoo takaisin, mutta jos sä pelaat tommosia valmiiksi häviäviä, niin ei tule mitään. Lilith sanoi, että tarkoitit, oli erikoisen näköinen paikka, ainakin louhitit seinät oli valkoisia, okei. Hakke sanoi, että Skotlandi, Brasilia. Niin oliko tämä, että Emeli meinasi, että Skotlanti voittaa? Joo, Emeli, älä lähde tommoseen. Emeli on lopettanut uhkapelit. Se on Emeli viisas päätä, jos pelit on tota luokkaa, niin voiko sitä edes kutsua enää uhkapeliksi? Eikö se ole selkeästi, että sä työnnät rahoja, no joo, en tiedä, onko hukka. Se on Emeli, sulla hukkapeli ja uhkapeli. M-Fantasut on mennyt hienosti tähän mennessä vielä. Just tuossa äsken luettelin ne tilanteet. Katja on yllätysjohdossa. Mitä sanot siihen, Yrjö Mikael? Meillä on yllätysjohtaja tässä sarjassa, Katja. Ai se on avolouhus, ainakin silloin oli. Sinilakki sanoo, että lahjoituspelejä ne Veikkauksen pelit on. Se on niinku semmoinen ylimääräinen vero, jonka me suostumme maksamaan emmekä valita. Me valitetaan kaikesta muusta verosta, autoverosta, karkkiverosta, tupakkaverosta, makeisverosta ja niin edespäin. Mutta Veikkauksen peliin me työnnetään vapaaehtoinen veroraha. Se on aika mielenkiintoista. Oletusarvona, että joskus saatamme voittaa, mikä nyt on sitten. Jos mietitte, että mä oon pelannut lottoa 70-luvulta saakka, ja voin sanoa, että melkein joka viikonloppu on se 1 rivi ollut vetämässä, niin eipä ole tullut. Pari kertaa saanut 4 oikein koko siinä aikana. Miettikää vähän, mitä siitä tulee 50 vuotta. Niin aika epätodennäköistä se on. Jos miettii, kun meilläkin on täällä semmoisia osa, jotka on pienillä rahoilla, Kelan rahoilla ja muuta, niin sitten viikonloppuna laitetaan vielä pari euroa tuonne Eurojackpottiin ja se on kyllä typerää laittaa, ei sieltä tule mitään. Eli se on niin epätodennäköistä. Jos te katsotte niin noita voittajiakin, mitä haastatellaan, ketä on ollut, niin yleensä noissa peleissä voittaa sellaiset vanhat ihmiset, jotka ei oikeasti tarvitse edes rahaa. Niillä on pelit ja pensselit ja elämä on kuosissa, se on järjestetty ja sitten tulee vielä lottovoitto siihen. Hyvin harvoin ne tulee syrjäytyneille Kelaporukalle, niin hyvin harvoin tulee kyllä lottovoittoja.
Yrjö, mikä ootteko nähnyt, kun Aatami 86 lopetti uhkapelaamisen Vasaralla toissapäivän radio? Joo, kyllä vaan ollaan ja moni sen videon on nähnyt kyllä. Siniläksen mulla ei ole edes veikkauskorttia, niin ei pysty arpaa ostamaan. Kyllä sä pystyt, Sinilakko. Haluatko, että kerron, miten se onnistuu? Eli edelleen pystyt ostamaan, että Veikkaus ei ole täysin estänyt sitä toimintaa. Ei tarvitse veikkauskorttia. Eemeli, makeisvero harmittaa kyllä, nykyään karkit kallistu. Mutta Skotlantiin sit pelaat kuitenkin innokkaasti, että tämä on vähän outo juttu, Eemeli. Hei, muistakaapa yläpeukut taas. 40 on paikalla, niin kyllä vaatisi, että vähän useampi yläpeukku olisi, vain 14. Tänäänkin oikeastaan oli ihan kivoja aiheita tässä, enkä tarkoita omia aiheita, mutta katsojat ovat myöskin tässä hyvin vieneet keskustelua. Siinä kyllä ne lottoa ostaa ja sitä vaatii, onko muuttunut nyt. Ei ne vaadi veikkauskorttia, henkilöllisyystodistus riittää, ei tarvitse olla veikkauskorttia. Eli kun pelaa noita, siis nehän kysyy R-kioskille, että onko veikkauskorttia, mutta jos sanot henkkarit, se käy samalla lailla. Eli se ei ole, veikkauskortti ei ole pakollinen, mutta henkilöisen todistaminen on kyllä. Eli se on ollut koko ajan, että ei ole tarvinnut veikkauskorttia. Eemeli, et nyt peleille siellä. Äsken oli 17 yläpeukkua ja nyt on 16, niin Eemeli, kerran vaan painat sitä yläpeukkunappia, ei monta kertaa. Eemeli, rauhoitus nyt vähän taas. Tai sitten ei tarvitse sitä Veikkauksen tiliä, no on jopas jotain. No mun mielestä ei tarvitse kyllä. Mä jos katsoin tuossa yksi päivä, oli muutama tämmöinen ulkomaalainen, olisiko ollut jotain aasialaisia henkilöitä, jotka ei puhuneet edes suomea, niin kyllä ne osti noin tässä arpoja tuolta kioskilta ja S-arvoskin pitää todistaa se henkilöllisyys, niin tuskin heillä on mitään veikkaustiliä, mä en oikein usko. Kysytäänpä tekoälyltä. Mä en ole 100 varma, Sinilakki, mutta kysytäänpä. Tarviiko Veikkauksen pelejä pelatessa olla veikkaustili vai riittääkö pelkkä henkilöllisyyden osoittaminen? Veikkauspelejä pelatessa tarvitsee aina olla veikkaustili. Pelkkä henkilöllisyyden osoittaminen ei riitä, sillä kaikki pelaaminen on nykyään tunnistautuvaa ja edellyttää rekisteröitynyttä asiakkuutta. Oletko aivan varma tuossa näin, kun jotkut osti S-arpoja, tuskin niillä on veikkaustiliä? Kyllä, olen aivan varma. Vuoden 2024 alusta lähtien myös S-arpojen ja muiden raaputusarpojen ostaminen on vaatinut veikkaustilin. Kun kaupan kassalla vilautetaan ajokorttia, kelakorttia tai henkilökorttia arpaa ostettaessa, lukija ei pelkästään tarkista ikää, vaan se tunnistaa asiakkaan ja yhdistää oston hänen veikkaustiliinsä, päästään. Jos henkilöllä ei ole olemassa olevaa veikkaustiliä, johon kyseinen kortti on liitetty, arpojen ostaminen ei onnistu. Okei, joo, on se noin. En ole itse tiennyt, en ole tarvetta ollut kokeilla tuollaista. Niin mä oon yrittänyt sulkea muuten veikkaustiliä, sekään ei onnistunut. Mä laitoin sen postiin, että sulkekaa, mutta se ei onnistunut. Olisi pitänyt ensin laittaa sinne tietoja enemmän, ennen kuin olisi voinut sulkea, niin mä sitten se jäi. Joo, ilmeisesti heillä on sitten veikkaustilit, tai sitten pelasi jonkun toisen veikkaustilin, en tiedä. Mutta sanotaanko sellaiset henkilöt, jotka ei osaa edes suomea, täysin aasialaishenkilöitä, en tiedä miten ne sitten sen teki, mutta en osaa sanoa. Jotenkin tuntuu, ettei heillä voi olla veikkaustili, mutta no, en minä tiedä. Ari-Pekka sanoi, että kylläpä tuli kantapäähaavasta pitkä prosessi, antibiootti- ja haavahoitoa sekä tänään jalkaterapeutti teki haavasandaaliin mitoitetut pohjalliset. Okei. Kantapäähaavasta. Mihin sä tökkäsit kantapäässä?
Sinilakki sanoi, että tästä on ollut paljon porua, kun köyhät ei voi enää pelata edes Veikkauksen pelejä, koska kaikki plus-tulot pienentää tukia, jopa ne hedelmän pelin minivoitot. Joo, toi on vähän kaksipiippunen juttu ja mä mietin sitä, että toisaaltahan se on hyvä, jos sä oot minimitoimeentulolla, että sä työnnä rahoja Veikkauksen peleihin. Sehän on ihan hyvä juttu. Mun mielestä on pahempi juttu se, että jos sä ostat tässä kaupat ja saat bonuksia, ne vähentää toimeentulotukea. Toi asettaa ihmiset eriarvoiseen asemaan. Mutta Veikkauksen pelithän ei ole köyhällekään pakollisia. Että Leksat ulkomailla voi pelata tunnistautumatta. Leksa voi mennä pokeripöytään, vaikka et tunnistaudu. Niin, ulkomaisissa pelitileillä. Sinilakki sanoo, että nykyään Kela vaatii myös veikkaustilin tiedot. Okei. Yrjö sanoo, miten mahdollista, että Kepatukko tallesi 2000 euron talletusautomaatti, jossa maksimi on 1000 euroa. En osaa sanoa kyllä. Se on vähän, että ulkomaalaisille onnistuu monet sellaiset asiat, mitkä ei meille perustaviksille onnistu. Että ne osaa vaan paremmin. Ja sama se on tuossa SRPn kanssa, niin mä kyllä vahvasti epäilen, ettei niillä ollut veikkaustili, ainakaan itsellään. Mutta voihan se olla, että kotona on morsmaikka, jolla on tili, mutta silloin se tunnistautuminen, en tiedä. Vaikeita asioita, mutta en mä tiedä. Noin näkyy ainakin tekoäly sanovan, että pitää olla veikkaustili. Miten se kävisi, Sinilakki, semmoinen juttu, että jos mä joutuisin Kelan asiakkaaksi, ja mullahan siis on veikkaustili semmoinen, että no joo, kyllähän mä varmaan pääsen sinne kirjautumaan, jos mä teen jonkun suostumuksen sinne, että sähköpostit ja puhelinnumerot, joo, se varmaan onnistuu. Eemis on Leksen vanha Ilari Sahamies. Sinilakki pääsi siitä veikkaustilistä eroon, kun on käyttänyt sitä. Ne sitten 4 vuoden päästä ilmoitti, jos et käytä tiliä määräaikaa mennessä, ne sulkee sen. Leksat, entäs mannet, niillähän käy kaikki. Joo. Mä en tiedä kyllä, miten ne hoitaa noin. Katesat aika nopea Kela muutti mielensä, kun joku 6 kuukautta sitten tulkittiin, että espookset vaikuta tukeen, koska ne on luokiteltu alennuksiksi. Joo, tämä hallitus vie kaikki. Ai uusista kengistä hiertymä ei tahdo parantua. Voi hitto, se on kyllä, olisit ostanut Temusta, niin ei tulisi hiertumia, Ari-Pekka. Leksa oli katkolla ja meni Kelataksille pois, mulle ei tilattu. Emeli luottaa illalle Ecuadoria ja Hollantiin. Älä nyt, Emeli, lähde tuommoista Ecuadoria tässä. Sanokaas nyt katsojat, puhukaa tuolle Emelille vähän järkeä, tai pitääkö enemmänkin puhua, kun se aina luottaa tuommoisiin höpö-joukkueisiin. Vaikka toki onhan noita pelaavia joukkueita, mutta eihän nyt tämmöisissä kisoissa voi, mikä Ecuador voittaa Saksaa. Sanokaas nyt Emelille, kun se ei mua usko. Mä oon niin monta kertaa yrittänyt Emeli opettaa näissä jalkapalloissa ja aina se tekee samat virheet. Sinne Emeli on tuuliviiri, ei sille järkeä puhu. Ei voi järkeä puhua. Leksat asetu, Emeli. Valmusat Ektotori voittaa Saksaan. No siellä on nyt toinen sitten Emelin lisäksi, joka uskoo Ecuadoriin. Semmoinen laulukin muuten kuin Ecuador. En tiedä, liittyykö se tähän mitenkään, no ei varmaan. Emeli sanoi, että olen jääräpelin luotan intuitioon.
Eemeli, hei, miksi et sanoit, että luotan aavistukseen? Aavistus on suomen kielellä tuo intuitio, niin se on niin kuin keksitty suomenkielisen sanan turmelemiseksi ulkomailta. Eli Suomessa on yleistynyt tämmöiset ihmesanat, kun parempi, siis lyhyempi ja parempi sana on aavistus. Niin miksi käytetään sanaa intuitio? Mä en ymmärrä sitä. Onko se nyt, tekeekö se niin hienommaksi ihmisen intuitio kuin aavistus? Eli käyttäkää suomalaisia sanoja, ihmiset hyvät. Vaikka noista tulisikin noista sanoista niin kuin suomen kieleen noita sanoja, niin älkää käyttäkö. Silloin niitä ei tule. Yksi rasittava myöskin on, kun joku teki aina jotain sikana. Voi helvetti, että se ärsyttää telkkariohjelmassa, kun joku syö sikana, joku juoksee sikana ja joku on kipeänä ja sikana ja niin edespäin. Miksi tämmöisiä sanoja käytetään? Mä en ymmärrä. No ei se mun elämää haittaa sinänsä muuten, mutta välillä vähän ihmettelen tätä, miksi suomen kieltä kohdellaan näin rumasti. Aleksis Kivi on varmaan kääntynyt haudassa useita kertoja. Ari-Pekka sanoi, että tuntuu, että ainoat, jotka ei kisoissa ole, on Suomi ja Italia. Ei Suomi sinne kyllä kuulukaan. Että. Leksalan täsbonus on maksettu jo ostoksissa, Katja. Katja, sä oot Hollanti edes pelaa tänään, ei vaan siis yöllä joo. Vuorokauden aikana. Katja sanoi, että FIFA lisäsi ihan hulluna joukkueen, että olisi ottanut Suomen ja Italiankin mukaan. No kyllä tuo Italia olisi sinne kuulu, mutta ei Suomi sinne kuulu, Katja. Se on ihan, kyllähän te olette nähnyt tämän Suomen potkupallon. Ei olisi mitään järkeä katsoa tuolla niin kuin. Oliko se Suomi nyt kävi otteleen Cap Verdeen kanssa vai mikä se oli, joku Etelä-Amerikan maa, niin ei se pärjännyt Suomi sille alkuunkaan. Niin ei Suomi tuolla tee yhtään mitään. Että jääkiekko Suomi on maailman huippumaita, mutta jalkapallo se ei ole eikä tule. Eli Suomessa ei vaan ole sitä sellaista. Suomen maajoukkue kun pelaa, ne lähtee aina siitä, ettei vastustaja tee kovin monta maalia. Kun pitäisi lähteä siitä, että tehdään maaleja. Naisten jalkapallojoukkue muuten pelaa hyökkäävää peliä. Mä olen ilahtunut Suomen naisista. Ja nyt jos puhutaan, no tietysti muutenkin, mutta siis tämän jalkapallon osalta, niin Suomen naiset, niin oikeasti ne peleissä niin lähtee hyvin aggressiivisesti hyökkää, ja se on hieno piirre. Toi pitäisi saada omankin, siis miesten peleihin, tämmöinen kunnollinen runnaushyökkäys sieltä. Ja sitten jos oma pää soi, niin se soi, mutta pääasia, että peli on viihdyttävä. Eli Suomen naiset on kyllä uurastanut aika hyvin tässä jalkapallossa. Toivottavasti linja jatkuu, ettei ruveta siihen samaan vanhaan puolustusasetelmiin. Leksanat Kaskun ei Venäjää, niin ja Valko-Venäjä. Yrjö Mikael, sä oot aina unohdin vastata, en ole yllättänyt, että Katja johdossa. Esimerkiksi Cap Verde veli tasan Espanjan kanssa. No, Suomi ei olisi tehnyt yhtään tasapeliä noissa kisoissa. Leksanot runnari Suomen valmentajaksi. No, siellä on parempia ne valmentajat kuin minä, mutta mulla on mielipide vaan, Leksa. Penkkiurheilijan mielipide on penkkiurheilijan mielipide. Ja mun mielestä Suomen naiset on ollut semmoista hyvää. Ne on lähteneet hakemaan voittopeliä. Kun Suomen maajoukkue lähtee hakemaan vähintään tasuria, niin se on aina virhe. No katsoin jonkun haastattelun taas Suomen pelissä ennen peliä. Niin siellä sanoi joku pelaaja, niin täytyy panostaa puolustukseen. Olisi tehnyt meille potkasta takapuoleen, sun täytyy panostaa hyökkäykseen. Puolustajat panostaa puolustukseen ja keskikenttä ja hyökkäys panostaa hyökkäämiseen. Katesat ei yllättäisi, vaikka ne olisi yrittänytkin sitä, mutta se varmaan sai vastustusta. Niin. No kyllä Venäjä sinne ehkä enemmän kuuluisi kuin Suomi. Kyllä ne on parempi jalkapallomaa. Suomihan ei ole. Suomi on potkupallomaa. Se on vaan hyväksyttävä.
Emeli sanoi, että Kionin ihme. Muistaako runnari tasaveti Suomikin Espanjan kanssa? No ei ole Suomi MM-kisoissa vetänyt Espanjan kanssa tasoin, Emeli. Nyt puhutaan, Emeli, MM-kisoista eikä mistään vanhoista esihistoriallisella ajoissa pelatuskisoista tai harjoituspeleistä. Nyt olemme MM-kisoissa ja siellähän Suomi ei ole koskaan ollut pelaamassa, niin ei ole pystynyt Espanjan kanssa pelaamaan tasapeliä. Katja sanoi, FIFA kun on muutenkin niin umpirehellinen. Niin se rahahan sen tekee. Raha pilaa kaiken. Muista Emeli liittyä jäseneksi kanavalla, niin rupeaa rahaa tulemaan, niin täälläkin loppuu tämmöinen rehellinen keskustelu. Ruvetaan Messiä kehumaan. Mitähän mun piti katsoa? Emeli sekoitti mut nyt tässä. No niin, aletaanpa täältä Emeli katsomaan näitä tilastoja. Suomi on pelannut 1911 Ruotsin kanssa ja Suomi on hävinnyt 2-5. 1912 Ruotsi voitti 7-1. Suomi on voittanut 1912 olympialaisissa Italian 3-2 jatkoajan jälkeen. Ja samana vuonna Suomi on voittanut Venäjän 2-1. Eli ne on niitä vanhoja. Mutta 1912 heinäkuussa niin Alankomaat on voittanut Suomen 9-0. Täällä on kaikki pelit, Emeli, täällä. Eli kesäkuussa 2026 Unkari voitti Suomen 2-1. Toukokuussa Saksa voitti Suomen 4-0. Ja sitten Suomi pelasi Kap Verdea vastaan maaliskuussa. Varsinainen peliaika 1-1 ja rangaispotkussa Kap Verde voitti 4-2. Eli viimeisin peli eli Kap Verdelle Suomi on hävinnyt 4-2 rangaistuspotkukisan jälkeen. Mitäs se sanoo sulla? Pekka Vesala, että kouluaikoina tuli pelattua koripalloa. Jokainen peli pelattiin tosissaan voittotavoitteena ja koulun välisiä voittoja tuli. Ari-Pekka sanoi, että ei taida Tanskakaan olla kisoissa. Aikoinaan EM pitäisi oli hyväkin maa. Tanska Euroopan mestari oli. Mutta joo, Kap Verde vastaan Suomi on pelannut maaliskuussa 26. 1-1 tasapeli ja rangaistuspotkus Kap Verde vei. Sitten Suomi on voittanut Uuden-Seelannin ja Andorran. Malta voitti Suomen 1-0, Alankomaat voitti 4-0, Suomi voitti Liettuan 2-1, Puola voitti 3-1 Suomen, Norja voitti 1-0 syyskuussa 25. Liettuan kanssa Malta, Suomi voitti Maltan 1-0. Onko tämä mitään hassuhauskoimaa? Skotlannin kanssa Suomi pelasi 2-2. Portugali voitti 4-2. Velski voitti Suomen 4-1. No katsotaan vähän tuonne pitemmälle. Onko täällä missään Espanjaa? Suomi ei ole pahemmin, mutta Espanjaa vastaan pelailu kyllä. Että. Milloin Emeli täällä oli tapahtunut tämä
Espanjan kanssa tasapeli. Tuolla Espanja. Nolla 2. Olympiastadion 0-2. Jyri, mikä sä koska tulet testaamaan tuon mun kuntosen? En tiedä. Mä en tiedä oikein missä mä hiihtelen tässä kesällä. Mulla on niin paljon kaiken näin, kuten näette tämän naamataulun, niin tää ei ole ihan mennyt kyllä pihakeinus istuessa, että kyllä tässä on aika paljon liikuttu tuo ulkona. Tuli jopa juoksuaskeleita otettua, mikä on ihmeellistä kyllä. Ihmiset 2013 Gionin ihme. Jonatan jo. Voi vitsi Emeli, siitä aikaa jo. Yrjö Mikael, olen siellä vain asiakkaan. Et ole asiakasomistaja kuitenkaan sitten siellä. Katja saa tällaisen löysi, missä 1. maaliskuun 2013 MM-karsintaottelu Gionissa. Ei oikein ihme, kun on päästy tasapeliin. No, näin se voi olla. Ihmiset, anteeksi, ei ollutkaan, kun pukki teki sen. Joo. Mutta en tiedä, sitten yksi tasapeli on Gionin ihme, niin en osaa sanoa siihen. Katja, toinen oli tällainen huuhaa-ottelu 0-0 lokakuu 2007 ystävyysottelu Palloliiton 100-vuotisjuhlaottelu Helsingissä. Eli siis Emeli, Suomi ei ole ikinä voittanut edes Espanjaa. Ja tuossa kenen kanssa Espanja pultti tasan Cap Verden kanssa, se oli, mutta Suomihan ei ole Cap Verden tasoinen, koska Cap Verdehän voitti Suomen, eli Emeli, ei Suomi ole mikään varten otettava jalkapallomaa kyllä. Sen takia se ei ole tuo kisoissa, kun sen taso ei vaan riitä sinne. Ja mietit Pohjoismaista, niin Norja ja Ruotsi kuitenkin on. Tanskaan tuolla ei taida olla myöskään, eikä Islanti, mutta. Onko muuten Islanti ollut MM-kisoissa mukana? Tarkoitan näissä vähän uudemmalla ajalla, niin onko se ollut? Mikä se oli se huuto, kun oli islantilaisilla, niin mihin se johti? Mä en nyt äkkipäätä muista. Ihmiset ei toki virallisessa pelissä Venäjä vastaan EM-kisossa niukka 0-1 tappio. Tappio on tappio, Emeli. Se on sama, onko se 10-0 vai 1-0. Tappio on tappio. Tilastoihin se merkitään tappiona. Miksi sitä tekee enempää, jos 1-0 riittää? Katja, ei Suomi oikein voi pelätä, jos kaksi hyvää pelaajaa, Litmanen ja Pukki. Ja ne on vielä aika eri aikaa ollut tämä Litmanen ja Pukki, sekin vähän hankaloittaa. Eli niiden osallistumisaikajana on hieman erilainen kyllä. Että kumpikaan ei ole saman aikaan ollut parhaassa kunnossa kentällä. Ja sitten on me Pohjanpalo, mikä on kohtuullisen hyvä. Saksassa taitaa pelata, mutta kyllä se siihen alkaa jäämään sitten, ei siellä montaa kyllä. Katja, Islanti on ollut mukana jalkapallomiesten MM-kisoissa. Maa teki historiaa, se löytyy mukaan vuoden 2018 MM-lopputurnaukseen, joka pelattiin Venäjällä. Eli kaikki muut Pohjoismaat on ollut paitsi Suomi MM-kisoissa. Ja nyt me emme voi puhua siitä, että Suomessa on niin vähän kansalaisia. Norjassa aika saman verran ja Tanskassakin taitaa olla aika saman verran. Islannissa toki on paljon vähemmän. Eihän Islannissa ole varmaan 1 miljoonaa asukasta. Mä veikkaan, että Islannissa on 200 000 asukasta. Onkohan edes sitä?
Kuinka paljon Islannissa on asukkaita? Islannissa on noin 390 000–400 000 asukasta. Eli suurin piirtein Espoon väkimäärä on varmaan tuolla Islannissa. Se voi johtua tuo jalkapallo, tämmöinen suomalainen kulttuuri, kun suomalaiset on semmoisia, kun mä entisaikaankin muistan katsoa hiihtoa, niin se oli aina hienompaa, jos suomalainen hiihti ensin jäi jälkeen ja sitten se nousi sieltä voittoon. Ja tämähän on legendaarinen tämä Juha Miedon maaliin tulo, jossa oli sekunnin sadasosa, mutta siinä ei onnistunut sitä voittoa, mutta se nostatti sen arvoa, koska tultiin niin kuin sieltä alta vastaina noustiin lopussa, niin se on suomalainen luonne, että annetaan ensin, niin kuin, jos olette huomannut Suomen pelejä, niin helposti eka maali annetaan vastustajalle ja sitten ruvetaan pelaamaan. Se on joku suomalainen luonne tämä, että annetaan vähän eteen. Ari-Pekka sanoi, että eikös Pohjanpalo pelaa nykyisin Italian Palermossa? En kyllä tiedä, voi olla joo. Voi olla kyllä joo. Mutta joo, ei tuolla Tanskallakaan ehkä olisi nyt semmoista joukkuetta ollut, millä voi pärjätä. Norja on mun mielestä ollut yllätys kyllä. Ruotsi ei tule jatkaa kovin pitkälle. Mutta Norja voi jopa vielä päästä tuosta eteenpäinkin. Saa nähdä. Ai, mutta kellohan yli 7 jo. Muistakaapa yläpeukuttaa niin perkeleesti. Ja mä lähden tästä nyt vähän tekemään muita juttuja. Katsotaan miten käy. Onko Emeli jopa oikeassa ja Ecuador juhlii tähän voittoon. Yllättäisi kyllä kovasti, mutta maailma on täynnä yllätyksiä. Ja ei kai tässä muuta. Kiitos kaikille ja erittäin mukavaa päivänjatkoa. Olen pahoillani, jos jonkun suututin, mutta se ei missään tapauksessa ole tarkoitukseni. Olen vaan tämmöinen tyhjänpäiväinen höpöttelijä tässä. Ei tässä sen ihmeellisyyttä. Kiitos kaikille ja mukavaa illanjatkoa.